Siis anna kun mä kelaan. Sä meinaat matsaa lohikäärmeen kanssa ja pelastaa prinsessa, jotta Farquaad antaa sulle suon, joka ei ees oo sun, koska se täytti sen friikeillä. Näinkö on? Kuules nyt. Aaseja ei ole luotu lörpöttelemään. En mä tajuu sua. Miksi et sä tehnyt mitään karseita, niinku kuristanut sitä tai piirittänyt sen linnaa, jauhanut sen luut mäsäks tai siis kun on jättijäynää? Joo, ja mitä vielä? Oisin voinut mestata kaikki kyläläiset ja seivästää päät. Ja sitten veitsellä viiltänyt pernat ja siemaissut veret. Oisko se ollut hyvä juttu? Ehkä se ei ois ollut. Jätit on kuule ihan toista maata kuin mitä yleisesti luullaan. Niin kuin esim. No vaikkapa... Jätit ovat kuin sipulit. Ne döfää? Joo, ei kun... Ne itkettää. Ei kun... Joo, kun ne jättää aurinkoon, niin ne muuttuu ruskeiksi ja karvasiksi. Ei kun kerrokset. Sipulissa on kerrokset. Jätissä on kerrokset, kuten sipulissa. Hoksatko, meissä on kerroksia? Ai, teissä on kerroksia. Mutta kaikki ei dikkaa sipulista. Kakut! Kaikki dikkaa niistä! Niissä on kerroksia! 5 minä siitä! Sen kun sitten dikkaa. Jätit ei ole kakkuja. Tiedätkö, mistä kaikki dikkaa? Parfeesta. Oot sä koskaan tavannut sälliä, joka sanoo parfeelle, että ei helkkari, mä en tykkää parfeesta. Kato, parfeet on nannaa. Usko! Typerä jukuripää vähänläntä kanttura! Jätit on kuin sipulit. Sillä sipuli. Näkemiin. Menesio. Parfeet on varmasti koko helaa maailman herkullisimpia juttuja. Kuule, mitäpä jos sittenkin hoilaisit? Ei sulla ois serviettiä tai jotain, kun mä vähän sotkin itteeni. Toi parfee juttu sai mut hukkaan kuolla.